Joitain hetkiä lapsuudestaan ei vain unohda. Tämä oli yksi niistä. Olin 6-vuotias, kun sain äidiltäni lahjaksi pehmolelupupun. En pitänyt pupusta, sillä sen vatsaa ei lainkaan peittänyt pehmoinen karva. Juoksin huoneeseeni itkien ja pyyhin kyyneleeni pupun korviin. Se kulki tämän jälkeen mukanani kaikkialle ja jakoi lapsuuteni pienet ilot ja surut. Annoin nimen pupulle myöhemmin, kun osasin jo lukea. Olimme lapsuuden mökillä ja selailin luontokirjaa. Vastaan tuli ihanan pehmoisen näköinen suokasvi, luhtavilla. Siinä oli pupulle nimi. Vuonna 1997 äitini perusti iltapäiväkerhon ja yritykselle piti keksiä nimi. Äitini kysyi minulta, voisiko ottaa pupuni nimen yritykselle. Ja niin perustui Luhtavilla Oy. Kun äitini siirtyi uusiin haasteisiin, hän myi liiketoiminnan ja yritys jäi odottamaan. Vuodenvaihteessa 2010-2011 yritys siirtyi äidiltä tyttärelle minun omistukseeni. Alkuun ohjasin tunteja ympäri Leppävaaraa, vuokrasin saleja, ohjasin lasten ja aikuisten tunteja. Mulla alkoi tulla mieleen semmoinen pieni haave, että voi kun voittaisi lotossa, olisi ihana perustaa oma liikuntastudio. Mä en kuitenkaan lottoa, en ole ikinä ostanut kuponkia, joten lähdin toteuttamaan unelmaa ihan muuta kautta uhkarohkeasti. Etsin pitkään tilaa, puolisen vuotta ainakin, kunnes löytyi sitten sopiva tila, johon me päästiin remontin jälkeen muuttamaan tammikuussa 2013, ja siellä ollaan vieläkin. Me saatiin joukkoon muitakin hyviä ohjaajia, ja siitä alkoi tämän liikuntastudion matka. Piti kuitenkin miettiä liikuntastudiolle joku käyttönimi. Tuli mieleen kaikkea Fit et Fun, Move Center ja vastaavia. Mutta mikään niistä ei kuitenkaan erottuisi massasta, ei niistä isoista keskuksista. Meidän liikuntastudio olisi kuitenkin paljon pienempi, paljon kotoisampi. Niinpä nimeksi jäi Liikuntastudio Luhtavilla. Sillä nimellä on tarina, se on persoonallinen. Se on lähtenyt kaikki tästä liikkeelle. Tänään Luhtavilla johdattaa meidät ihmemaahan. Samalla lailla kuin Liisa Ihmemaassa tarinassa, Liisa seurasi sitä kiireistä kania, niin me seurataan tänään Luhtavillaa ihmemaahan. Ja opitaan ehkä myös kaikki itse luottamaan siihen, että kun seuraa unelmia, niin sieltä voi päästä pitkälle. Nauttikaa esityksistä.